haluan tässä tuoda muutamia asioita esille noista vanhan testamentin henkilöistä, että he eivät olleet yhtään sen kummempia ihmisiä kuin mekään olemme. Me monta kertaa kuvittelemme, että he ovat erikoisia Jumalan miehiä ja sitä he ovatkin, mutta inhimilliseltä kannalta niin he eivät ole yhtään sen kummemmat kuin mekään olemme. Ja he tuntevat itsensä puutteelliseksi, hätäilevät ja epäilevät monia asioita ja tunteet saattavat olla ristiriitaisia. Katsotaan ensimmäiseksi Moosesta, josta Raamattu sanoo 5. Mooseksen kirja ja 34. luku ja sen 10. ja 12. jae. Mutta Israeliin ei enää noussut yhtään sellaista profeettaa kuin Mooses, jonka kanssa Herra oli tekemisissä kasvoista kasvoihin. Ei ollut ketään, joka olisi tehnyt sellaisia tunnustekoja ja ihmeitä, joita hän Herran lähettämänä teki. Egyptin maassa ja vaaraolle ja kaikille hänen palvelijoilleen sekä koko hänen maalleen. Ei ketään, joka olisi ollut niin suuri voima ja joka olisi tehnyt sellaisia suuria pelottavia tekoja, joita hän teki koko Israelin nähteen. Siellä uusi kirkkoraamattu sanoi tämän viimeisen jakeen, minkä mä luin, niin tällä tavalla. Ihmetekoja, jotka Mooses teki koko Israelin kansan nähteen Herran kätellä, käten voimalla. Siis hän ei tehnyt sitä omasta voimassaan, vaan Herran voimassa. Ja Mooseksesta kuitenkin sanotaan, että Mooses oli kuitenkin hyvin nöyrä ihminen. Nöyrempi kuin kukaan muu ihminen maan päällä. 4. Mooses 12 ja 3. Palavan bensaan luona, kun Jumala kutsui Moosesta, hän oli hyvin vastahakoinen lähtemään siihen tehtävään, mihin Jumala kutsui. Mutta lopuksi hän sitten lähti. Ja kun hän ensimmäisen kerran oli siellä vaaraan luona kertomassa siitä, että kuinka Herra on ilmestynyt ja haluaa, että Israelin kansa lähtee uhraamaan erämaa, niin ei hän vaaraa siihen suostunut, vaan sanoi, että minä tunnen sellaista Herraa, joka sillä tavalla puhuu, että minkään töihin. Ja vaara sitten määräsi ankaremman työn Israelin kanssa, mitä he ennen kokivat. Ja sitten kun siellä Israelin vanhimmat tapasivat sitten Moosekseen, niin kertoi, että te olette saattanut meidät vaaraa vihoihin. Niin Mooses sitten menee Herran eteen uudelleen ja sanoo, täällä sanotaan 5. Mooseksen kirja. Ei, anteeksi, 2. Mooseksen kirja, 5. luku, 22 ja 23. jae. Niin siinä sanotaan näin, että Mooses palasi Herran luo ja sanoi, Herra, miksi olet tehnyt pahaa tälle kansalle? Miksi olet lähettänyt minut. Siitä asti, kun minä menin vaaraan luo puhumaan, sinun nimessäsi hän on tehnyt pahaa tälle kansalle, etkä sinä suinkaan ole vapauttanut kansaasi.
Tämä on ihan tyypillistä meille, että me tällä tavalla valitamme, kun silloin kun ne ei asiat mene niin kuin me ajattelemme. Mooses ilmeisesti ajatteli niin, että hän heti päästää, mutta eihän hän ole luvannutkaan hän heti häntä päästää. Sillä siellä sanotaan, toisen Mooseksen kirjan 3. luvussa 19 ja 20 jae, sillä palaan pensaa luona, Herra sanoi Moosekselle näin, että minä tiedän, ettei Egyptin kuningas anna teitä lähteä muuta kuin väkevän käteen pakottamaan. Siksi minä ojennan käteeni ja lyön Egyptiä ja kaikenlaisilla ihmeillä, joita minä teen sen keskellä. Ja sen jälkeen hän päästää teitä. Vielä ei ole tapahtunut mitään ihmeitä. Mutta sitten niitä tapahtui ja Herra päästi kansansa menemään. Väkevän käden kautta tämä faarao sitten päästi ja suorastaan ajoi ne pois. Ja siellä matkalla sitten tapahtui monenlaista kiusausta ja monenlaista vaikeutta. Siellä Mooses monta kertaa valittiin Jumalalle, että miksi olet antanut minun johtaa tätä kansaa. En minä jaksa enää tätä kansaa johtaa. Hän oli tavallinen ihminen siinä mielessä, että hän väsyi niin kuin kuka tahansa väsyi. Ja mä nyt en puutu näihin tapahtumiin sen enempätä muuta kuin yhteen tapahtumaan, mikä siellä tapahtui, kun ei ollut vettä. Ensimmäisellä kerralla, kun siitä semmoinen tapahtuma tapahtui, niin siellä Jumala käski, että lyö kalliota, niin se vuotaa vettä ja kansa saa juota. Mutta sitten toisen kerran, siellä sanotaan 4. Mooseksen kirja 20. luku ja 10. ja 11. jae. Kun sitä ennen Herra oli sanonut, että puhu kalliolle, kokoa kansa sinne kallion eteen ja puhu kalliolle, niin se antaa vettä sinulle. Ja sitten nämä jakeet, mitä minä äsken sanoin, niin siinä sanotaan näin, että Mooses ja Aaron kokosivat seurakunnan kallion eteen ja Mooses sanoi heille, kuulkaa nyt kapinoitsijat, onko meidän saatava vettä teille tästä vettä kalliosta. Sitten Mooses kohotti käteensä ja iski kahteesti kalliota sauvalla ja siitä lähti runsaasti vettä niin, että seurakunta ja sen karja saivat juolta. Mooses oli niin kiivastunut siinä tilanteessa siitä kiusauksesta, mitä Israelin kansa kiusasi häntä ja Jumalaa, että häntä suoraan sanoi, suututti koko asia. Ja kun Jumala oli sanonut, että puhu kalliolle, niin hän ei malttanut puhua, vaan iski sitä kalliota. Ja sen seurauksena Mooseskaan ei sitten päässyt sinne Israelin maahan, siihen luvattuun maahan. Tämä on tyypillistä myös meille. Aina kun tulee semmoisia vaikeita tapauksia ja sitten kun ne toistuu kerta toisensa jälkeen, niin viime me hermostumme siihen ja teemme semmoista, mikä ei ole luvallista. Näin tapahtui Mooseksen kohtaalla. Ja se koettui Moosekselle sellaiseksi, että ei hänkään sitten päässyt sinne luvattuun maahan. No,
jätetään nyt Mooseksi sikseen. Hän oli kyllä väkevä Jumalan mies, mutta me huomaamme kaikesta tästä, että hänkin on inhimillinen ihminen, jolla oli kans tunteet niin kuin kenellä tahansa ihmisellä. Mennään sitten Joosua. Siitä mä en ota kuin yhden ainoan tapahtuman. Kun siellä Israelin kansa oli tullut luvattuun maahan, Jeriko oli valloitettu ja sitten oli vuorossa Ainin kaupunki, niin sinne lähetettiin vakoojia, jotka vakoilivat sitä, että minkälainen kaupunki se on. Ja vakoilijat, kun tulivat sieltä, niin sanovat, että niitä on vähän siellä. Ei kannata lähettää koko kansaa sinne taistelemaan. No sinne lähetettiin 2000-3000, mitä niitä lähetettiin sinne. Ja ne joutuukin tappioon tuon kaupungin edessä. Kun kaupunkilaiset hyökkäsivät Israelia vastaan, niin Israelin täytyy paeta ja siellä kuoli sitten muutamia israelilaisia. Niin siellä sanotaan sitten Joosuan kirjan 7. luvussa sen 6-9 jakeet näin, että Joosua repäsi vaatteensa ja heittäytyi kasvoilleen maahan Herran liiton arkun eteen. Ja hän ja Israelin vanhimmat olivat siinä iltaan saakka ja heittivät tomua päänsä päälle. Joosua sanoi, voi Herra, Herra, miksi olet ollenkaan toit tämän kansan Jordanin yli antaakseni meitä amorilaisten käsiin ja tuhotaksesi meitä, voi jospa olisimme päättäneet jäätä Jordanin toiselle puolelle. Voi Herra, mitä me voimme enää sanoa, kun Israel on kääntynyt pakoon vihollisuuteen edessä. Ja kun kaananilaiset ja kaikki muut maan asukkaat sen kuulevat, he saartavat meitä ja hävittävät meitä nimemme maan päältä. Mitä sinä teet suuren nimesi puolesta? Eikö tämäkin ole ihan meille tyypillistä, että silloin kun tulee tappioita, silloin kun tulee vaikeuksia, ne valitamme ihan samalla tavalla kuin Joosuakin valitti. Mutta tässä tapauksessa oli tapahtunut, että Israelin kansa oli uskoton. Siellä oli yksi mies, joka oli ottanut sitä, mikä oli tuhoon tuomittua. Ja sen seurauksena koko kansa joutui kärsimään tämän tapahtuman tähteen. Ja he saivat sitten tappion tässä. Ja kun Jumala sitten ilmaisi tämän asian, että teillä on tuhon omaa vihittyä, te ette voi kestää sen vihollisten edessä. Ja kun tämä asia selvitettiin, niin sitten tuli voittoja. Mutta se, että miten Joosua tässä menetteli, kun hän sanoi, että voi Herra, Herra, miksi ollenkaan toit meitä tämän kansan Jordanin yli ja antaaksesi meitä amorilaisten käsiin tuon omaksi meitä. Voi, jos mä olisin perään päättäneet jäätä toiselle, Jordanin toiselle puolelle. Eiköhän se ole monta kertaa meitäkin kohdalla niin, että ajattelen, että miksi me ollenkaan nyt olemme lähteneet tähän touhuun. Eihän tästä tule mitään. Vaikka Jumala oli luvannut vietä Herra työnsä päätökseen ja voittoa, mutta kun tappio tulee tappion jälkeen. Mutta
Herra haluaa kouluttaa meitä niiden tappioidenkin kautta. Ja johtaa näkemään, että hänellä on valta. Ei meidän voimamme siihen riitä. Emme voi omassa voimassamme taistella, vaan Herran voimassa. Hän antaa voiton. No sitten mennään Daavidiin. Daavid oli todella Jumalan mies ja hyvä kuningas, mutta hänelläkin oli heikkoutensa. Mutta mä nyt en kovin tarkkaan näihin heikkouksiin puutu, mutta se mitä Daavidissa oli hyvä, hän ei peittänyt sitä heikkouttaan silloin, kun se tulee ilmi. Ei puolustellut itseään. Siellä, kun kerran hänen mieleensä tuli, että lasketaan kansa, kuinka paljon sitä on. Ja antoi määräyksen Joabille. Ja Joab sitten kauhistui sitä, että miksi semmoista kuningas haluaa, että kansan, että lisätkö, että Herra sisää vaikka 1000 määrin, mutta miksi sitä tarvii laskea? Mutta kuninkaan määräys kuitenkin velvoitti Joabia ja lähti laskemaan sitä. Ja siitä seurasi sitten, että kun profeetta Gaad tuli hänen luokseen, niin sanoi, että on 3 vaihtoehtoa, mitä nyt sitten tapahtuu. Joko sitten viholliset sinua saartaa ja tai tulee nälänhätä tai sitten rutto. Tai valitse niistä 3 ja Daavid sitten valitsi sen ruttotautin ja sitä kesti 3 päivää. Ja paljon kansaa kuoli, niin Daavid sitten sanoo siinä, että kun tuo Gaad kävi siellä hänelle puhumasta sitä asiasta näistä, niin sanoi, että minä olen tehnyt syntiä. Mitä nämä minun lampaani ovat, kun rangaistus koskee heitä? Että minä olen syyllinen tähän. Hän ei puolustellut itseään millään tavalla, vaan sanoi itsensä, että minä olen syyllinen. Sitten tämä toinen tapaus on, mikä on ehkä tunnetumpi, että kuinka hän teki tämän aviorikoksen ja sen Batsebaan kanssa ja koitti peittää sitten tämän, mitä hän oli tehnyt. Mutta kun Naatan tuli sitten hänen luokseen ja kertoi tämän kertomuksen, että oli rikas mies, ja oli köyhä mies, jolla ei ollut kuin 1 ainoa karitsa. Ja rikkaan miehelle tuli sitten vieras, jolle hänen piti antaa ateria, niin hän ottikin sen köyhän miehen ainoan karitsa. Ja valmisti siitä sitten aterian tälle vieraalle. Niin Daavid sanoi, että kuolema sille miehelle, joka on tuollaisen tehnyt. Ja 4-kertaisesti pitää korvata se, mitä hän on tehnyt. Niin Naatan sanoo, että sinä olet se mies. Silloin, jota Naatan sitten puhui myös paljon pidempäänkin siitä, mitä tulee kohtaamaan Daavidia, niin siinäkin yhteydessä Daavid sanoi, että minä olen tehnyt syntiä, olen tehnyt väärin. Ja siinäkin hetkessä niin Daavid ei sitä vierittänyt sitä syytä toisen niskaan, niin kuin Saul teki silloin, kun Samuel käski
lähteä taistelemaan amalekkialaisia vastaan ja tuhota koko Amalekin joukot. Ja kuitenkin siellä sitten Saul otti nämä karjasta parhaammat eläimet ja että mukaan uhrata sitten Jumalalle. Ja vieritti sitten syytä, että kansa teki niin. Mutta Daavid ei vierittänyt syytä toisen niskaan, vaan hän sanoi, että minä olen tehnyt syntiä Jumalaa vastaan. Siinä mielessä Daavid oli Jumalan mielen mukainen mies, niin kuin hänestä sanotaan, että olen löytänyt miehen, joka on, tekee minun tahtoni kaikessa, on minun mieleni mukainen. Mutta tuo hetki, kun Daavid teki sen rikoksen ja sitten kun Naatan tuli, niin kuinka pitkä aika siitä oli kulunut, sitä ei Raamattu sen tarkemmin sanoo. Mutta poika oli jo syntynyt, niin siitä on täytynyt kulua lähes vuosi, jos ei enemmänkin. Niin se aika oli raskasta aikaa Daavidille. Daavid kirjoittaa salmissa 32 siitä ajasta, mitä hän silloin joutui kärsimään. Hän sanoo näin, että 3. ja 4. jae, että salmi 32. Kun minä vaikenin synnistä, minun luuni riutuivat valituksessani kaiken päivään. Sillä öin ja päivin minä, sinun kätesi oli raskaana päälläni, elinnesteni kuivuivat kuin kesän helteessä. Ja tässä salmissa niin paljon enemmänkin puhutaan, toki vain nämä kaksi jaetta. Se oli raskasta aikaa. Ihminen oli ihmeellisesti rakennettu. Se paha teko, mitä ihminen on tehnyt, niin se säilyy ihmisen sisimmässään niin kauan kuin se selvitetään. Vaikka sitä yrittää unohtaa, mutta aina se silloin tällöin pulpahtaa esille ja se vaivaa mieltä. Sitten kun se on selvitetty, niin sitten se vasta lähtee, siitä pääsee vapaaksi. Ja salmissa 51, siellä sanotaan, kun Naatan tuli hänen luokseen, niin hän kirjoitti sitten tämän salmin sen jälkeen. Ja se koko salmi kuvastaa sitä syvää katumusta, mitä Daavid teki. Ja siellä luetaan jae 13 ja 14. Siellä sanotaan näin, että älä heitä minua pois kasvoiti eteestä, älä ota minulta pois pyhää henkeä, anna minulle jälleen pelastuksen ilo. Daavid siinä aivan kuin tuskaisena huutaa, että älä ota pois minulta. Älä heitä minua pois kasvoiti eteestä, äläkä ota minulta pois pyhää henkeä. Hän oli nähnyt, mitä tapahtuu Saulille, kun Herra otti pyhän hengen häneltä pois. Kuinka paha henki rupesi häntä vaivaamaan ja kuinka hän sitten sen Daavidia sitten vainosi ja voitti surmata hänet. Niin Daavid huutaa tässä, että älä ota pois minulta pyhää henkeä. Ja Daavid sai kokea armahtuksen ja hän oli todella hyvä kuningas. Mutta mennään sitten Eliaan. Eliastahan sanotaan, että
Elia oli yhtä vajavainen ihminen kuin mekin. Hän rukoili rukoilematta, ettei sataisi, eikä maa antanut sadetta 3 vuoteen ja 6 kuukauteen. Ja hän rukoili uudestaan, taivas antoi sateen ja maa tuotti hedelmän. Tämä on siis Jaakobin kirjeen 5:17-18 jae. No, tuo tuntuu vähän outolta, että miksi Elia sitten rukoilee, ettei sataisi. Tottahan nyt ihminen tarvitsee elintarvikkeita ja kaikki, että maa tuottaisi niitä. Mutta 5 Mooseksen kirja 11:16 jae, siellä Jumala oli sanonut näin: pitäkää huoli siitä, ettei sydämenne antautu vietettäväksi, niin että käännytte pois palvelemaan muita jumalia ja kumarratte niitä. Jos palvotte niitä, Herra vihastuu teihin ja sulkee taivaan, niin ettei sadetta tule, eikä maa anna satuaan. Silloin te häviätte pian siitä hyvästä maasta, jonka Herra antaa teille. Jumala oli luonut, että jos he kääntyvät pois sieltä palvelemasta Jumalaa, niin Herra pitättää sateen. Ja Elia tiesi tämän kirjoituksen ja näki, mitä siellä Israelin kansan keskellä tapahtui. Ahab oli silloin kuningas ja tuo jumalaton Iisebel, hänen vaimonsa, tekivät kaiken näköistä pahaa. Ja tietysti kansa sitten seurasi sitä. Niin Elia rukoili rukoilemalla, ettei sataisi, koska Jumala oli näin luvannut. Ja Jumala toteutti sen lupauksen. Ja sitten, kun tuli se koetuksen hetki, että kuka on Jumala, Baal vai Jumala, Herra Jumala, niin siellä kun tuli lankesi Elian alttarille, niin kansa huusi, että Herra on Jumala. Ja siellä sitten tapettiin nämä Baalin profeetat. Niitä oli 400 profeetta ja sitten toisen Jumalan profeetat, niitä oli 450. Niin Ahab kertoi sitten kaiken, mitä Elia teki Iisebelille. Ja Iisebeli sanoi, että Herra rangaiskoon minua, ellei sama tapahtu Elialle huomenna aamulla. Niin Elia pelästyi tätä. Ja lähti, täällä sanotaan näin, että 1 Kuningasten kirja 19:3. Elia pelästyi, nousi, lähti matkaan pelastaakseen henkensä. Hän tuli Persepaan, joka on Juutean aluetta, ja jätti palvelijansa sinne. Ja sitten Elia jatkoi matkaa, ja siellä välillä enkeli syötti ja juotti Elia, ja sanoi, että syö, sillä muutenkaan matka pitkäksi. Ja sen jälkeen Elia, täällä sanotaan 9 jakeessa näin, että kun hän jatkoi matkaa, niin hän tuli Horebille, niin siellä sanotaan, että Horebilla Elia meni luolaan ja oli siellä yötä. Silloin hänelle tuli Herran sana. Herra kysyi, mitä sinä täällä teet?
Elia oli siis paossa Iisebeliä, oli sitä ennen saanut kokea väkevän Jumalan ilmestymisen. Ja koko kansa oli nähnyt sen. Ja hän oli kaiken tämän tehnyt Herran Sebaotin nimessä, hänen voimassa. Ja nyt Iisebel uhkasi hänelle, että hän tappaa hänet. Ja nyt Elia pelästyi. Hän oli ihan tavallinen ihminen, yhtä vajavainen kuin mekin. Ja siinä vajavaisuudessaan hän näki itsensä ja lähti pakenemaan sitten yhtä naista. Ja juuri ennen oli surmannut ne Baalin rohetat, 400 rohettaa, niin nyt yhtä naista lähtee pakoon. Ja sitten kun hän tulee sinne Horebille ja siellä Herra kysyy tämän kysymyksen, että mitä sinä täällä teit, niin hän siellä sitten sanoi, että en mä ole isiäni parempi, että tappois minun henkeni. Täällä 11 jäi sitten sanotaan, jatketaan tätä ensimmäisen kuningasten kirja 19 lukua. Siellä sanotaan näin, että Herra sanoi, mene seisomaan vuorelle Herran eteen. Silloin Herra kulki ohitse ja Herra kävi, edellä kävi voimakas tuuli, raju myrsky, joka halkoi vuoret ja särki kalliot. Mutta Herra ei ollut tuulessa. Tuulen jälkeen tuli maanjärjestys, mutta Herra ei ollut maanjärjestyksessä. Maanjärjestystä seurasi tuli, mutta Herra ei ollut tulessakaan. Sen jälkeen kuului hiljainen, kuiskaava ääni. Kun Elia kuuli sen, hän peitti kasvonsa viitalla, meni ulos ja asettui luolan suulle. Silloin hän kuuli äänen, joka sanoi, mitä sinä täällä teit, Elia? Niin. Hän siinä, Elia sanoi, että mä olin kiivaillut sinun puolestasi ja yksin olen enää jäljellä. Kaikki Herran profeetat ovat surmattu. Mutta Jumalahan oli sanonut, että mä olen jättänyt itselleni 7000, jotka eivät ole polvistuneet Baalin edessä. Ja nyt tässä hetkessä, kun Jumala kohtasi Eliaa. Hän sai uuden tehtävän. Jumala sanoi, että mene saman tietä ja voitele seuraajaksi Elisa. Ja sitten käskettiin voitelemaan Aramin kuningas Hasebel ja Israelin kuninkaaksi Jehu. Ja Elia lähti sitten ja tuli Elisan luokse ja Elisa heitti viittansa Elisan päälle ja sanoi, että seuraa minua. Ei Jumala jätä meitä yksin tappioittenkaan keskellä. Me saatamme kokea suuria voittoja ja sitten sen jälkeen tulee sellainen olo, että minusta ei ole mihinkään. Mä en kykene tekemään mitään. Me lähtemme pakomatkalle, mutta ei Herra hylkää sinnekään meitä. Hän siellä tahtoo ilmestyä. Hän saattaa kysyä sinultakin, että mitä sinä täällä teet? Miksi sinä täällä nyt yksin olet?
Ja sitten sinä saat uuden tehtävän. Toisiin tehtäviin sinut sitten laitetaan sellaisiin tehtäviin, mitä sinulla ei edes osannut kuvitellakaan, että voit joskus suorittaa niitä. Jeesus sanoi kerran, että kun hän oli opetuslasten kanssa siellä viimeisenä kerran ennen kuolemata, niin se sanoi, siinä puhui siitä viinipuusta, että hän on viinipuu. Ja te olette oksat minussa. Ja oksa ei voi kantaa hedelmää ilman minua. Ja siinä hän sanoi, että te ette voi mitään tehdä ilman minua. Ja emme mekään voi tehdä mitään ilman häntä. Ja eikä nämä vanhan testamentin miehetkään, mitä nyt toin tuonne esiin, niin eivät he voineet tehdä mitään ilman Jumalan voimaa. Sillä Jumala oli heidän kanssaan ja hän teki ne teot, mitä me luemme Raamatusta. Ja niin kuin emme mekään voi tehdä mitään ilman hänen tekoa. Hänen voimaansa. Pietari koitti joskus tehdä omiin voimiin ja mitä siitä seurasi. Kun hän sanoi, että vaikka kaikki muut kieltäisi minut, niin sinut, niin minä en kiellä. Hän yritti omiin voimiin sen siinä seurata Jeesusta, mutta eihän siitä mitään tullut. Hän joutui kieltämään, mutta sittenkään Herra ei häntä hyljättänyt, vaan hän antoi hänelle uuden mahdollisuuteen. Ja me näemme sitten, kun luemme Raamattua apostolien toisessa luvussa, kun Jumalan henki täytti koko sen joukon, joka oli ylhäsalissa, niin Pietari oli ensimmäisenä, joka sitten alkoi saarnata. Hän teki sen Herran voimasta sen, kun pyhän henki oli laskeutunut heidän päälleen. Ja kun luemme apostolien tekoja eteenpäin, niin kuinka rohkea olikaan Pietari sen jälkeen, kun hän oli saanut kohtata Herran ja täyttyä Herran hengellä. Ja sama tie on meilläkin. Emme me voi omin voimin tehdä mitään. Nämä Jumalan miehet ja naiset, ketä nyt Raamatussa on, me voimme kuvitella, että he ovat erikoismiehiä ja sitä he ovatkin, koska he ovat Jumalan käytössä. Mutta inhimilliseltä tasolta he ovat aivan samanlaisia kuin sinä olet tai minä olen. Ja kun Herra saa sinut kohtata, niin sinä teet samoja tekoja, mitä monet Jumalan pyhät ovat tehneet. Tällaisen asian mulla oli nyt mielessä, ja nämä asiat oli mielessä silloin, kun minun piti puhua seurakunnassa viime vuoden viimeisenä sunnuntaina. Mutta funtsan takia se jäi puhumatta, ja nämä on ollut siitä asti mielessä. Ja nyt tästä on koettanut lyhyesti tuota ne esille, mutta hyvin vajavaisesti kuitenkin, mutta toivottavasti tämä nyt on rohkaissut sinua ja saat jatkaa matkaa Herran voimassa.